Finnair julkisti tänä aamuna niiden puolivuotiskatsauksen ja sen johdosta Finnairin osake on tänään laskussa yli 9 prosenttia. Viimeinen puoli vuotta Finnairilla ei ole siis mennyt kauhean mukavasti ja mä keskustelin tuossa keväällä tästä aiheesta jo aiemmin, mutta käydään nyt lyhyesti läpi, että mitä Finnair sanoi tuolla niiden puolivuotiskatsauksessa ja miltä näyttää tällä hetkellä Finnairin tulevaisuus muun muassa analyytikkojen mielestä. Lyhyt viesti tähän alkuun kuitenkin kanavan yhteistyökumppanilta, eli tämän osion videosta on sponsorunut Bitcoin-keskus. bitcoin, -keskus. bitcoin -keskus on Suomen paras tietolähde kryptovaluuttojen maailmaan. Bitcoin-keskuksen nettisivuilta löytyy yli 500 erilaista artikkelia kryptovaluuttoihin liittyen. Löytyy aloittelijan oppaita erilaisiin kryptovaluuttoihin, löytyy oppaita erilaisiin palveluihin, minkä lisäksi käydään aktiivisesti läpi, että mitä siellä markkinoilla tapahtuu ja käydään läpi kiinnostavia uutisia. Tämän lisäksi bitcoin on aktiivinen myös YouTuben puolella, mihin tulee useita videoita viikossa ja kerran viikossa siellä näkee myös muut, kun tiistaisin julkaistaan markkina- ja uutiskatsaus. Kaiken lisäksi Bitcoin-keskus on aktiivinen myös muualla sosiaalisessa mediassa, eli jos kryptovaluutat kiinnostaa ja sä käytät muun muassa Twitteriä, TikTokia, Instagramia tai Facebookia, niin pistä ihmeessä Bitcoin-keskus seurantaa myös niissä, niin pysyt kärryillä, että mitä kryptovaluuttamarkkinassa tapahtuu. Mutta kiitokset vielä Bitcoin-keskukselle tämän osion sponsoroinnista, ja nyt lähdetään keskustelemaan Finnairin tilanteesta. Eli tosiaan Finnair julkisti tänään niiden ensimmäisen puolen vuoden tulokset, ja viimeisen kvartalin tulos kasvoi reippaasti viime vuodesta, ja oli nyt huhti kesäkuussa 550 miljoonaa. Ongelma ei olekaan siinä, että viime vuoden koronavuodesta ei nyt saatu enemmän lennätettyä ihmisiä, vaan se, että sitä tehtiin reippaasti tappiolla. Viimeisen kvartaalin tappio Finnairilla oli 84,2 miljoonaa, eli ihan reippaasti tehdään tällä hetkellä tappiota muun muassa Ukrainan sodan vaikutusten takia. Ja tämä liikevoitto oli analyytikkojen odotuksia heikompi. Konsensusodotus analyytikolta oli 68 miljoonaa euroa tappiota, ja tosiaan se nousi 84 miljoonaan. Ja tää oli oikeastaan se iso juttu, mikä pisti osakkeen laskuun. Minkä takia nyt ollaan miinus 9 prosenttia vaan yhden päivän aikana. Ja mä tosiaan keskustelin tuossa keväällä jo Finnairista. Mä kävin siinä videolla läpi, että minkä takia mun mielestä Finnair ei ole hyvä sijoituskohde. Ja se oli just siinä kohtaa, kun Ukrainan sota oli kärjistymässä. Ja oli muun muassa esillä se, että Venäjä sulkisi niiden ilmatilan EU-alueen mailta. Ja tämä olisi ollut ja on ollut tosi iso asia Finnairille, koska Tämä sitten tosiaan kävi. Venäjän ilmatilaa ei saa enää suomalaiset lentokoneet käyttää. Ja tämä oli tosi iso isku Finnairille sen takia, koska Finnairin yksi iso eduista muihin eurooppalaisiin lentoyhtiöihin verrattuna on ollut se, että ne on pystynyt lentämään Aasiaan Venäjän ilmatilan kautta. Ja nyt tämä valti vietiin kokonaan pois tämän Venäjän aloittaman sodan takia. Ja tämän lisäksi Venäjän aloittama sota on vaikuttanut myös polttoaineiden hintoihin. Ja Finnairin mukaan niiden lentokoneiden polttoaineiden hinta on lähes kaksinkertaistunut viime vuoteen verrattuna. Ja Finnair ei ollut suojautunut polttoaineiden hinnannousulta, ja tämä näkyy siis suoraan niiden tuloksessa. Finnair kertoo raportissa, että niiden polttoaineiden hinnannousun kustannusvaikutukset on noin 126 miljoonaa euroa. Ja kun mietitään, että polttoainekustannukset vei viime kvartaalilla Finnairin kokonaiskustannuksista 30 prosenttia, niin nämä hinnannousut todellakin näkyy vahvasti siellä tuloksessa. Ja nämä asiat ei toivottavasti tullut kenellekään Finnairiin sijoittaneille yllätyksenä, koska koko pandemia-ajan ollaan puhuttu siitä, että Finnairin menee huonosti. Ensin se oli pandemian takia, kun ihmiset vähensi lentämistä. Ja sitten tämä pandemia aika on vaan pitkittynyt ja pitkittynyt. Ja sen takia myös Finnar on joutunut ottamaan tosi paljon velkaa. Eli samaan aikaan ne ei ole pystynyt tekemään niiden liiketoimintaa, ne on joutunut ottamaan tosi paljon velkaa. Ja nyt myös Venäjän ilmatila suljettiin ja polttoaineiden hinnat on tosi kovassa kasvussa. Mikä kuulostaa yhä enemmän siltä, että niiden tilanne huononee ja mahdollisesti joudutaan ottamaan vielä lisää velkaa. Ja tosiaan mä suosittelen katsomaan sen mun aiemman videon, mä linkkaan sen tämän videon loppuun ja tonne descriptioniin, koska siinä mä myös selitän, että minkä takia sillä on väliä, että Finnairilla on paljon velkaa ja minkä takia esimerkiksi euron osakehintaa on turha odottaa ainakaan hetkeen, koska tässä on tosi isoja ongelmia, mitkä Finnairin täytyy ensin saada poistettua, jotta voidaan päästä taas semmoiseen järkevään lentobisnekseen. Ennen pandemiaa asiallennot oli erittäin suotuisa reittivalinta Finnairille, ja nyt tosiaan varsinkin Venäjän ilmatilan sulkeminen vie tätä markkinaa pois Finnairilta. Joudutaan miettimään uusia reittejä, mihin lentää. Ja ei esimerkiksi ole tietoa siitä, että kuinka suosittujen ne reitit tulee olemaan verrattuna niihin, mitä aiemmin oli. Ja tällä hetkellä varmasti mietitään erilaisia strategioita, että miten saataisiin kaikki mahdolliset lentokoneet, mitä Finnair omistaa tai vuokraa, niin käyttöön ja saataisiin mahdollisimman hyvin sitä kapasiteettia nyt kasvatettua. Tällä hetkellä Finnair odottaa, että ne noin 70 prosentin kapasiteetilla lentää kolmannella kvartaalilla ja ulos. Vuokrausten avulla se voi nousta jopa 80 prosenttiin. Mutta Finnair joutuu hyvin todennäköisesti tekemään isoja säästöjä, ja nämä säästöt voi tulla muun muassa henkilöstöön tai laivastoihin. Voidaan joutua muun muassa myymään lisää lentokoneita. Sitähän Finnair on tehnyt jo aiemmin tässä pandemia-aikana kun tilanteet on ollut huonoja, minkä lisäksi Finnairin täytyy myös olla kustannustehokkaampi, mistä on paljon puhuttu tässä pandemia aikana, että Finnair on kehittänyt itseään kustannustehokkaammaksi, mitä on kyllä tehnyt kaikki muutkin yhtiöt, koska se on ollut tosi tärkeää tämmöisenä vaikeana aikana. Mutta nyt kun, mutta nyt kun esimerkiksi polttoaineiden hinnat on ollut kovassa nousussa, niin se on varmasti syönyt tosi ison osan niistä säästöistä, mitä on aiemmin tehty. Eli nyt tullaan sitten tulevina kvartaaleina näkemään, että miten hyvin ne Finnairin aiemmin tekemät leikkaukset sitten hyödyttää kun tuota kapasiteettia saadaan kasvatettua korkeammaksi. Ja tekemällä tappiota sitä aiempaa jättimäistä velkaa ei todellakaan saada laskettua, vaan voi olla, että joudutaan no ensinnäkin myymään sitä omaa omaisuutta, eli niitä lentokoneita, tai sitten jopa ottamaan lisää velkaa, mikä sitten kasvattaa velkataakkaa ja pidentää sitä, että Finnar oikeasti pääsee semmoiseen tilanteeseen, missä se pystyy sitten esimerkiksi jakamaan sitä tekemäänsä tuottaa osakkeenomistajille, eikä sitä kaikkea tuottaa jouduta käyttämään vaadinen velkojen maksamiseen. Mutta tosiaan ensimmäinen kuusi kuukautta tänä vuonna Finnairille ei ole ollut helppoa, ja tämä ei ainakaan itselleni tullut yllätyksenä, että on ollut huonoa aikaa, vaikka kapasiteetti nyt on kasvanut sitä kautta, kun ihmiset haluaa lentää nyt yhä enemmän, varsinkin nyt kesällä ollaan nähty tosi paljon, että ihmiset on lähtenyt matkailemaan, kun maailma on nyt auennut ja ihmisillä on ollut sitä rahaa odottamassa niitä tulevia matkoja varten, mutta samaan aikaan puhutaan taantumasta, mikä meinaa sitä, että ihmisten rahat myös pikkuhiljaa alkaa vähenemään, ja lomailu tulee olemaan yksi niistä asioista, missä tullaan vähentämään rahan käyttöä siinä kohtaa, kun se raha vähenee siellä pankkitilillä. Eli saa nähdä, että miten tulevat kvartaalit tulee menemään myöskin sen kautta, että miten se ihmisten lentäminen jatkuu, nyt kun ollaan käytetty ne säästöt niihin matkoihin, mitä ollaan odotettu tämä koko pandemia-aika, koska nyt sitten on puhetta taantumasta ja infla rullaa kovana, eli ihmisten ostovoima heikkenee vauhdilla koko ajan. Eli tämä ei vieläkään ole semmoinen yhtiö, mihin mä itse lähtisin sijoittamaan. Jossain kohtaa Finnair voi päästä tästä eteenpäin, ja Finnair voi jossain kohtaa näyttää taas hyvältä sijoituskohteelta, mutta mä en todellakaan voi sanoa, että tällä hetkellä mua kiinnostaisi yhtään lähteä sijoittamaan Finnairiin. Mutta sellainen lyhyt päivitys Finnairin ekasta puolesta vuodesta tänä vuonna. Tässä kuussa tullaan saamaan paljon kakkoskvartaalin tuloksia yhtiöltä ja käydään niitä taas tuttuun tapaan läpi täällä kanavalla. Eli jos sua kiinnostaa kuulla lyhyesti tiivistettynä selkokielellä, että miten yhtiöillä on oikein mennyt, niin pistä ihmeessä kanavatilauksen tosta alta. Jos kiinnostaa katsoa se mun aiempi Finnair-video, niin pistä se pyörimään tosta. Pistä tykkäsempi myös pohjaan ja me nähdään ensi videossa tyypit.